Oi! Tää vittua nyt. Menikö? Meni. Oota. Ai ne poppikset. Vittu. Mitkä vitun popukset? Mitkä vitun popukset? Hyvin menee donasi 3 euroa. Hälytys. Vartijat, näillä 2 peikolla on taskut täynnä maksamatonta tavaraa taskuissa, saa käyttää lamautinta. Hälytys. Vartijat, näillä 2 peikolla on taskut täynnä maksamatonta tavaraa taskuissa, saa käyttää lamautinta ja kaasua. Minä tulen! Tulee!